Kiitos ja Jumalan siunausta. Kiitos samoin. Joo, hei hei. Hei hei. No niin, siinä ois Jokitörmän leppäpöllit. Mutta, mitenkäs ne saadaan täältä pois? Niin. Oli se entisaikaa helpompi, kun oli hevonen. Ja hyvä se niitte on, jolla on traktori. Joo. Sillä kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Roomalaiskirje 8.14. Johanneksen evankeliumi 14. luku 14. jae. Jos te anotte minulta jotakin minun nimessäni, niin minä sen teen. Jeremia 31.9. Minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoilleen. Rakas taivaallinen Isä, johdata pyhällä hengelläsi. Jeesuksen nimessä. Amen. Psalmi 91.11. Hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. Voikoon hevonen myy. Men traktorn har gått sönder och inte har vi något bränsle. Och så kan inte vi göra någonting för att här lämnar bara skruvmejseln och skiftnyckeln och lite annat skräp. Voi. Kyllä Jumala johdattaa. Onhan sulla koira. Niin, onhan mulla koira. Tosiaan. Tuota en ajatellut. Se on siinä. Kiitos Herra Jeesus. Reno, mitäs sanoisit, jos lähtäis käymään? Ahaa, sä et sano mitään. Taivaisalle kiitos, että Einari antoi korjata tuulen kaatamat pois Jokitörmästä. Mukava asia. Ainahan sitä puuta tarvitaan. Voi. Reno, mitä sanoisit jos... Jaha, sä et taaskaan sano mitään. No, ei sitten mitään.